Tässä on suomalaisten suosikkiauto, Tesla Model Y. Kyllä, olit sä Tesloista mieltä mitä tahansa, niin kyllä tää suomalaisiin uppoaa, nimittäin vuoden 23 myydyin auto oli Model Y. Tää tässä on 23 vuoden standard range ja kulkee yhdellä latauksella noin 455 kilsaa, eli riittää aivan hyvin. Suorituskyky on alkaen malliksi varsin hyvä. Takaveto 299 heppaa ja 0–100 sujahtaa 6,9 sekkaa. Ja hei, tää on aika fiksu. Maavara on perus Model 3 verrattuna enemmän. Tilaa on kuin pienessä pakussa. Takakontti vetää kaiken mitä tarvitsee ja täältä löytyy vielä lisää. Eikä saa tietenkään unohtaa Frankkia. Ja koska kyseessä on 23 vuoden malli, niin laatu on varsin hyvä. Edessä saat sähkösäätöiset nahkaverhoilut, istumet, panoraamakatto, säilytystilaa täällä, mukinpidikkeet lisää täällä, langattomat laturit, suuri kosketusnäyttö Ryzen prosessorilla, mikä tarkoittaa sitä, että tää on yhtä sulava kuin sun puhelin. Mietipä sitä. Tällä näytöllä sä voit muun muassa pelata shakkia, katsoa Breaking Badia tai piirtää. Lisäksi popit on huippuluokkaa premium audion kanssa ja ratti on lämmitettävä. Onko tässä paras paketti hinta-laatu suhteeltaan? Nice.